Tämä on Oy Muisakylän Masinatehasin valmistaman energiakouran opetusvideo. Aineisto on tarkoitettu asiakkaille, jotka ovat ostaneet tämän lisälaitteen. Tuotteen tehokkaaseen ja turvalliseen käyttöön katso koko opetusvideo. Energiapuukourat Scorpion 3010, Scorpion 2510 ja Scorpion 1510 on tarkoitettu vain tiettyyn käyttöön, eli metsä- ja maatalousmaalla kasvavan vesakon raivaukseen. Energiakouran voi asentaa riittävän painoiseen koneeseen, joka täyttää valmistajan vaatimukset. Scorpion 3010 koura on tarkoitettu kaivinkoneisiin, joiden paino on 12–21 tonniin. Scorpion 2510 sopii kaivinkoneisiin, joiden paino on 8–12 tonnia, ja Scorpion 1510 koneisiin, joiden paino on 2–8 tonnia. Pienintä kouraa voi käyttää myös metsänosturissa. Energiapuukoura on tarkoitettu käytettäväksi telaketju- tai pyöräkaivinkoneen lisälaitteena. Laite on tarkoitettu sellaisen kasvavan puun kaatoon, jonka halkaisija on enintään 35 senttimetriä. Tehokkaassa katkaisussa tulee huomioida, että katkaisun suorittaa aina leikkuuterällä varustettu vasen käpälä. Oikeanpuoleinen käpälä on apukäpälä, joka paksuhkoa puuta katkaistaessa osallistuu vain puuhun tarttumiseen. Halkaisijaltaan suurehkon puun katkaisua tulee edistää katkaisuhetkellä koneen puomilla. Siirrä puomia vaakasuuntaisesti katkaisun suuntaan, jotta puu katkeaa sujuvasti ja tehokkaasti. Asianmukainen katkaisu on erittäin tärkeää, koska niin et aiheuta kouran murtumista tai vääntymistä. On tärkeää, että liukulaakerit eivät ole koskaan kuivia, joten niitä tulee huoltaa kunnolla. Ennen ympäristöystävällisen voiteluaineen lisäämistä tulee puhdistaa tarvittaessa rasvanipan suojahatut, jotta rasvapurisin saavuttaa tarvittavan kosketuksen rasvanippaan. Rasvaa pumpataan, kunnes rasvan poistuminen näkyy osien välistä. Voitele vähintään kerran työvuoron aikana, jotta laakerien kuivumisriskiä ei synny. Tehokkaan katkaisun suorittamiseksi terän pitää olla aina terävä. Energiapuukouran terässä on pulttiliitos, mikä tekee teränvaihdosta helppoa ja mukavaa. Terä ja käpälät on tehty kulutusta kestävästä teräksestä. Energiakouran terää teroittaessasi käytä aina suojalaseja ja työkäsineitä. Tarkista, että lisälaite on tuettu varmasti maanpintaan ja koneen moottori sammutettu. Oma ja muiden turvallisuus energiakouraa käytettäessä on erittäin tärkeää. Ennen työnteon aloittamista tarkista, että sinulla on asianmukaiset turvavarusteet. Suojalasit, suojakypärä ja työkäsineet. Tehokas työnteko energiakouralla edellyttää tietoja sen käytöstä, joten työturvallisuuteen ja käyttöön liittyvät ohjeet tulee tuntea jo ennen laitteen asentamista koneeseen. Turvallisuuden kannalta on tärkeää, että energiakoura on asetettu aina kovalle alustalle. Vedä metsäkoneen tai kaivurin käsijarru päälle ja sammuta moottori ennen kouran voitelua, kouran puhdistusta, kouran säätöä tai minkä tahansa kouran osan purkua. Kouran pulttiliitokset pitää tarkistaa vähintään kerran viikossa. Pultin murruttua tai kadottua työ tulee keskeyttää heti. Pulttiliitokset sijaitsevat rungon ja sovittimen, rungon ja terän sekä rungon ja akselien välissä.
Koneen huollon ja korjauksen ajaksi aseta aina pyörien eteen ja taakse jarrukiilat. Älä käynnistä konetta ennen kuin kaikki henkilöt ovat riittävän kaukana koneesta, vähintään 70 metrin päässä. Ennen energiapuukouran käytön aloittamista tarkista turvaohjaamon kattoa ja ikkunaa vahvistavien rakenteiden kunto. Turvaohjaamo on tärkeä turvallisuussyistä, jotta koneen käyttäjä olisi tapaturman sattuessa, esimerkiksi puun kaatuessa ohjaamon päälle, paremmin suojassa. Tarkista lisäksi, että ohjaamon ovi ja ikkuna on suljettu. Olette katsoneet loppuun Scorpion-nimisten energiapuukourien opetusvideon. Turvallista käyttöä!